käsivideon aiheena meillä on pelaaminen. Ja mulla olisi tässä J.S. Meresmaan kirja Kenties tapan sinut vielä. Tämän kirjan päähenkilö on 17-vuotias Aleksi, joka käy ammattikoulua, mutta haaveilee ammattilais-e-urheilijan urasta. Kriittisen harjoituspelin mentyä pieleen Aleksi istuu aika lannistuneena jäätelöbaarissa, jonne ilmestyy tämmöinen säpäkkä koottityttö Noora. Noora saa yllättävänkin helposti Aleksin houkuteltua mukaansa bunkkeriin syrjäiselle jättömaalle. Aika pian siellä bunkkerissa Aleksille valkenee, että kellarimaisella tuoksulla varustettu Noora onkin oikea vampyyri. Vastoin kaikkia odotuksia Aleksin ja Nooran välille kehkeytyy tämmöinen omalaatuinen ystävyyssuhde, jossa Aleksi opettaa tätä 132-vuotiasta vampyyriä pelaamaan. Mutkia matkaan tuo Nooran hiukan epävakaa vampyyripikkuveli Kaspar, joka tuntuu ottaneen Aleksin kohteekseen. Tämä oli tosi kompakti paketti, 135 sivua, tämä oli viihdyttävä ja nopealukuinen. Mä suosittelisin tätä jännityksen ystäville, aloitteleville vampyyritarinoiden lukijoille sekä kaikille, joita kiinnostaa tietää, että millaisista peleistä vampyyrit voisi olla kiinnostuneita. Mä haluaisin ehdottomasti kuulla lisää Nooran ja Kasparin historiasta, joten jään odottelemaan jatkoa. Mulla on täällä sitten Anders Wacklinin ja Aki Parhamaan Censored Reality-trilogian aloitusosa Beta. Tämä sijoittuu vuoteen 2117 ilmastonmuutoksen jälkeiseen aikaan. Päähenkilönä on 16-vuotias Minako Takeda eli Book pelinimeltään. Ja isän kuoltua Book ja hänen äitinsä muuttaa Helsingin kaupunkisaarelle, jossa ihan kaikki harrastaa pelaamista, erityisesti Book. Ja pian Book saakin sitten kutsun tällaisen uudenlaisen pelin beta-testaajaksi, ja sitä peliä pelataan pukemalla ylle semmoinen ihopuku, joka sitten vie nämä pelaajat semmoisen hyvin todentuntuiseen virtuaalimaailmaan. Tämä testaaminen ei ole ihan vaaratonta, vaan nämä pelaajat joutuvat siellä sitten kamppailemaan ihan henkeensä kaupalla. Saman aikaan alkaa selvitä, että tämä Bookin isän kuolema olikin murha, ja sitä selvitellään sitten myös näissä kahdessa seuraavassa kirjassa. Niissä käydään muun muassa huippuluokan peliakatemiaa ja päästään käymään myös valtavissa pelaamisen mestaruusotteluissa avaruudessa. Ja jos tykkäät peleistä tai skifistä, niin tämä sopii sulle tosi hyvin. Ja samoin, jos tykkäät murhamysteereistä, tämä oli tämmöinen tosi tiivistunnelmainen tarina. Mun mielestä tässä parasta oli nämä virtuaalipelin maailmat. Tässä ekassa kirjassa oli semmoinen muinainen Japani. Ja samoin oli siistiä se, että miten pelaaminen oli rakennettu osaksi koko yhteiskuntaa. Joo. Ja mulla olisi tässä sitten Annukka Salaman Ripley, nopea yhteys. Ja tää oli kyllä semmoinen kirja, joka mun teki mieli lukea ihan yhdeltä istumalta. Tässä on pelaamista, ystävyyttä, populaarikulttuuria ja romantiikkaa. Päähenkilö tässä on lukiolainen Isla, tai Ripley, kuten hänet pelimaailmassa tunnetaan. Islalla on tällainen tärkeä nettiystävä ja pelikaveri Damien, jonka kanssa he ei ole koskaan tavanneet livenä, mutta he on tosi läheisiä. Kirja rakentuukin Islan ja Damienin chattailuista ja sitten toisaalta taas Islan normiarjen kuvauksesta. No, Islan koulussa aloittaa sitten uusi oppilas, tällainen sietämättömän ylimielisen oloinen, mutta todella komea Anton Kajander. Hiukan puolivahingossa Isla ja Anton sitten päätyy pelaamaan yhdessä ja tämän yhteisen pelisession jälkeen tunteet suorastaan kuumenevat. Islan ja Antonin välille kehittyy vähän tällainen viharakkaussuhde, joka luo jännitettä kirjan tarinaan. Pikkuhiljaa suhde kuitenkin myös syvenee ja Isla joutuu sitten pohtimaan, että millaisia vaikutuksia sillä on hänen ja Damienin väleihin, joka on muuten ollut aika hiljainen viime aikoina. Tämä oli tosi koukuttava kirja ja innostus pelaamiseen tarttuu kyllä voimakkaasti lukijaan. Mun ehdoton suosikkikohta tässä kirjassa oli lanit, jotka järjestettiin Islan hiukan tämmöisen raskaamman puoleisen luokkakaverin Jonin luona. Suosittelen tätä pelaamista harrastaville, pelaamisesta kiinnostuneille sekä romantiikan ystäville. Mulla olisi sitten täällä tämmönen Strange Things and Dungeons and Dragons, englanninkielinen sarjakuva, jonka on tehnyt Jodie Hauser ja Jim Zub ja joukko muita tekijöitä. Tämä perustuu siis Netflixin Stranger Things-sarjaan. Ja vaikka tämä on tämmöinen oud läpäre, niin tässä on ikään kuin 4 osaa, jotka sitten on sijoitettu tämän sarjan 3 ekan tuotantokauden väleihin.
Ja tässä kerrotaan näiden kaverusten taustatarina, eli miten Mike, Dustin, Lucas ja Will muodosti tämän Dungeons and Dragons pöytäroolipeliporukan. Ja vähän taustatetaan tätä koko tarinaa. Myöhemmin mukaan tulee sitten myös Eleven ja Max. Näiden Dungeons and Dragons peliselkkailuiden lomassa sitten käsitellään vähän näiden sarjan hurjien tapahtumien aiheuttamia traumoja ja valmistaudutaan sitten myös tulevaan. Tämä visuaalinen ilme on todella uskollinen tälle sarjalle. Tuossa no hahmot näyttää hyvin samoilta kuin siinä sarjassakin ja sitten maustena on myös näitä Dungeons and Dragons fantasiamaailman elementtejä. Tässä sarjassa yhdistyykin itse asiassa kaksi tämmöistä sarjakuvajulkaisusarjaa, eli tämmöiset Stranger Things-sarjakuvat, joita on siis myös lisää, ja sitten myös tämä Dungeons and Dragons-sarjakuvat. Ja voisin suositella tätä tietysti roolipelaamisen ystäville, mutta erityisesti sitten Stranger Things-sarjan faneille, joihin me molemmat lukeudutaan. Ja tämä oli tämmöinen mukava taustoitus ja kiva makupala sitten odotellessa uutta tuotantokautta. Jep! Ihan tähän loppuun tämmöinen pikavinkki, eli Juho Kuorikosken Pelien Suomi, joka on tällainen tuhdimpi tietopaketti kotimaisesta pelialasta ja pelien maailmasta. Tämän kirjan parasta antia on pelintekijöiden omat kokemukset ja tarinat pelien tekemisestä. Tämä sopii peliharrastajille, mutta sitten myös vasta-alkajille, koska tämä oli kyllä tosi selkeästi kirjoitettu. Ja mulla on myös tämmöinen pikavinkki, eli Tuukka Hämäläisen ja Alexander Masnosin kirjoittama tietokirja Pelien äärettömät maailmat, elämän suuret kysymykset digitaalisissa peleissä. Ja nimensä mukaisesti tästä pohditaan filosofisesti, että miten muun muassa kuolema ja mielenterveys ja ekologia ja vaikuttaminen sitten näkyy digitaalisissa peleissä ja nivoutuu osaksi muuta kulttuuria.